EA Sports, not in the game. Moro! Se on nyt kuulkaa sellainen juttu, että 42 päivää ja risat tunteja päälle. Ei tarvi koskea tähän paskaa. No ehkä nyt vähän jotain tehtäviä tekemään, mutta nyt ei tarvi ainakaan SP:tä pelaa 42 päivää. Kiitos! Ja niin käydään nyt avaa sit noin viimeiset muutkin palkat. En mä tiedä, onko siellä mitään muuta kuin tää. 1/7. Uhulalaa. Sit sen jälkeen muutama muukin pakka auki, niin sillä lailla. Mennään kattelemaan. Tai muuten silleen ajatellut sitä asiaa tuossa aikaisemmin. Ei ole ollut hirveän ajankohtainen, mutta että joo, en tajunnut sitä, että tai ehkä tajusin, mutta en enää muistan, että niitähän on Bounded-kortti. Eli se, että sä grindaat itses tonne, sä et edes pysty tekemään sille kortille mitään sit jossain kohtaa. Ei nyt ehkä ihan hetki siihen saattaa mennä, mutta joka tapauksessa. Eli käydään nyt sitä vasta tämä tokavika-palkinto tästä sieltä. Vähän pronssipelaajaa, ja sieltä meidän 75+. 76 Oliver Rodriguez. Ja vähän pronssipelaajaa, ja siihen sitten loppuu vähän pronssipelaajaa. Wup wup! Tää on kyllä, siis tää on niin naurettavaa skeidaa, että huhhuh. Sitten täällä olisi vielä tää competitive elite pack, mistä nyt viimeksi tuli vaan tyyliä tää pronssipelaaja. Sieltä pronssilla aloitetaan. Bronssilla jatketaan. Jopa 80. Uhuu! 78 siihen sitten loppuu vielä. Tää on, näkee ton punertavan oranssin värin tuohon ja sitten napsahtaa se 80. Niin. Joo! Mut joo, sellaiset tuohon. Sellaiset palkeet nyt tuohon on. Ja nyt tosiaan ei tarvi tuohon SPC koskea. Mut tosiaan huomenna vedetään striimiä kuitenkin. Kello 19 alkoen aloittaa champit. Ellei nyt sitä tänään aloiteta, mutta en usko, että tänään aloitetaan. Ja laitetaan tuohon uutta EA Palladia perää soimaan. NHL 25, another story retold. EA Sports claiming stars, but never in the game. All they want is the cash, it's a shame, what a shame. Pop drops, wallets pop, another year, another flop. Gamers left high and dry, EA lies we can't deny. Pop drops, wallets pop, another year, another flop. Games we buy, dreams they fry, EA why we can't deny. Microtrons act in my face, every button press a fee. EA Sports steady fronting, selling dreams on a spree. Season pass, oh what a farce, it's a highway heist. Gamers disillusioned, their hopes been diced. Pop drops, wallets pop, another year, another flop. Gamers left high and dry, EA lies we can't deny. Pop drops, wallets pop, another year, another flop. Games we buy, dreams they fry. Why we can't deny. Begging for updates, waiting on a patch. EA's cash grab heavy feels like a snatch. Money talks, rank jumps, grinding all day. Still the game remains broken, misery on display. Objective stacked high, an unreachable peak. EA Sports, silky robbers, allegiance they seek. NHL 25, a mirage, a digital scam. Fans shelling out dollars, all for pixelated glam. Press a fee, EA Sports steady frontin', selling dreams on a spree. Season pass, a what a farce, it's a highway heist. Gamers disillusioned, their hopes been diced. Can't get for a dog taste, waiting on a patch. EA's cash grab, heavy feels like a snatch.
SAC, NHL 25, a mirage, a digital scam, fans shelling out dollars, all for pixelated glam.